Hyvää huomenta, arvon katselijat ja kuulijat. Tällaista ollaan vaihdettu jo hieman maisemaa. Eltiin tuolta Hietasalosta tänä aamuna, kun herättiin koko lalun aikaa, niin tänne Saanalle. Eli tähän Etelä-Kalveden puolelle edelleenkin. Ja täällä on kyllä ihan älyttömän hyvät fasiliteetit veneilijöille. Meinnettiin mennä päivällä kylpeen ropsauttamaan tuonne kylpylään. Ja on tuommoinen aivan mielettömän hieno puusta rakennettu tuommoinen kompleksi. Liekkö Suomen hienoin sauna. Saattaa olla. Ja se sanotaan savolaisittain saanaksi. Ja täällä on veneilijöille aivan järkyttävän hyvät laituripaikat. Kunnolliset sementtilaiturit ja tosi hyviä kiinnitystiloja ja poijuja löytyy ja vettä tulee ja sähköä tulee ja ei voi kyllä valittaa. Tuosta pääsee ihan hetken päässä tuossa kertaa vaan tuon pienen lahen pohjalta. Sinne on tulossa ST1 tankkausasema ja siis normaali hintasta. Disukkaa saa sitten sieltä, koska siinä on myös autoille tankkauspiste, joka on erittäin hyvä lisäys Kuopion meneilypalveluihin. Ja jos tulee täällä sitten niinku tylsäksi aika, niin pystyy menemään tuonne. Tuossa on paadelikenttiä ja minigolfkenttiä ja tuommoista aktiviteettia. Ja sitten tuolla on valtava kuntosali tuossa vieressä. Ja en tiedä, onko se hoplop vielä olemassa, mutta lapsille on semmoinen kai. En tiedä, mä menikö nurin, en muista. Mut joo, täällä ollaan nyt ja ainut vene tässä laiturissa. Veikkaan, että ei olla pitkään. Saattaa olla, että tänään terähtää vielä paatteja. Ainakin Olifiantti on vissiin tulossa tänne eilisten tietojen mukaan. Mutta tuota joo, me vietellään päivä täällä ja nautiskellaan kaunista kesäpäivästä. Tai kevätpäivä, kai tämä nyt kuitenkin vielä on. Mutta jotta tällaista. Terveisiä Saanalta.